Hokkus pokkus. Sunita. Oli tämän päivä eka. Joo. Sunita. Oli vähän myöhässä. Tämän nimen aloittamisessa. Mä olin syömässä ja juttelin äitin kanssa. Ja joo. Hetki aika vielä nimetellä ja joo, tänään on se päivä, kun nähdään se tukihenkilö jo. Mä päätin, että Lordi Arja tulee vasta sunnuntaina. Vasta sunnuntaina tulee Lordi Arjen jakso. Ne lukee. What? Eikö ei? Ei mitään. Joo, sori myöhästys aikataulusta, mutta ei se mitään. Ja täällä sataa ulkona, sataa missä vettä. Joo. Mä pelasin tuossa tunnin verran Call of Dutyä ja kuvasin pelivideoita ja sitten kun me tullaan keskustasta, niin mä pelaan seuraavaksi ehkä Fortnitea ja Battlefieldia ja en tiedä mitä Battlefieldia on asennettu, mutta eikä sitten selviä. Ja sitten seuraava live on jotain 16 muistakseni, niin en muista mitä kelloaika se oli, mutta joo. Tänä on se päivä, kun näen sen, ja tänään tulee video siitä, että miten on, että onko se mun tukihenkilö vai ei? Noin on vapaa-ajan henkilö, mitä sitä nyt sanokaan. Joo. Ovi aukes. Itekseen. Joo, seuraava live on takaisin iPadilla, eli 4:30 tulee ja joo. Mä oon JPL on itse sammunut. Joo, tänään sitten nähtään. Tukihenkilö. Nähdään tosiaan. Ja joo, se oli aika nopeita toiminta se tukihenkilö löytäminen. Joku
joku tyyppi sanoi tälle, että siinä voi mennä kauan, mut me ei samana päivänä löydettiin. Näin on, mut joo. En tiedä kuinka lyhyt live tästä tulee, mutta tulee jonkin verran sitten. Sunnuntaina, aino, en mä tiedä milloin mä käytän tuota mikkiä. Turhaan mä otisin toi Lordi Ary-kirja mukaan. Mä voisin viedä se takaisin tonne kämpille, kun mä menen tänään kämpille. Joo, tästä ei tule kovin pitkälle. Kiitos. Meikäläisen. Onna, tämä on ihan hyvä. Hyvä makoinen. Tai siis hyvä karkkipussi. Suosittelen. Jos remixistä tykkää. Voin nyt. Mä en tiedä nyt, missä mun toinen sukka menee. Niin. Tänään siis herkuttelupäivä. Eilen oli. Mutta eilisestä jäi. Joo. Voi olla, että huhtikuussa
näin mun leppari. Lemppari bändin nimenä, mistä mä oon jo kauan haaveilu, että pääsisin katsomaan. Ja se on Merta. Joo. Mä vien noin Lordi Arvi-kirja takaisin tonne kämpille, koska mä siirsin ne jaksot sunnuntaille, niin en sitten jaksanutkaan lukea perjantai tai lauantai, niin luetaan vaikka Radinan se päättyi kirja tänään ja huomenna. Ja ehkä sunnuntaina, jos jaksaa. Mut sunnuntai-illalla tuolle Lordi Arvi-kirjajaksoja. Olisiko ollut 2 kappaletta? Ja tänään tulee 3 liveä tämän jälkeen. Seuraavaksi on 16.30 eli 16.30. Ja sitten tänään tulee sellaisen kuin takaisin äippällä Platimuun kuuntelupäivää ja viikonlopun maraton 2/4. Joo, tänään tulee sellaiset livet. Mitäs kellokin on? Tulee 12:30 ja muistaakseni 12:30 jälkeen lähetään keskustaan. Mä en tiedä, missä mun kämpän avaimetkin menee. No onneksi äidillä on vara-avain, että pääsee sisälle. Voisin sille ehdottaa, että ota se avain mukaan, että pääsee sisälle. Ja on toi Remix-pussi aika hyvä pussi, kyllä mä olen tykännyt. Voi olla 2 keikkaa huhtikuussa, minkä mä haluan nähdä. Se Ivanin Barmuki keikka ja 13. päivä oli Merta. Joo. Ja Mertan keikka taltioitaan. Jos pidän siinä vapaa-ajan henkilöstä, niin pääsen sitten Mertan keikallekin. Tänään te kuulette, miten tota käy. Ja. Joo. Tänään kyllä tulee muitakin liveitä kuin tämä. Että ei ole ainut live. Joo, vähän tylsä keli ulkon. Joo, ajateltiin sitä, että jos
Loppuvuodeksi ei riitä taksikyyrit tänne äitilleni. Äiti tulee sit hakemaan ja heittää takaisin aina. Lunta sata, no en tiedä. Taitaa vettä sata enimmäkseen kuin lunta. Tai räntää. En tiedä mitä sataa, mutta kumminkin sataa. Joo, ajattelin vielä toi Lord Jaarö-kirja takaisin tänään, kun en mä sitä tuu tarvimaankaan tänä viikonloppuna, kun en jaksa sitä lukeakaan. En tiedä mitä mä ajattelin, kun kuku toi sen tänne. No, mä luulin aluksi, että mä luen siitä, mut sen mä päätin, että luetaan vasta sunnuntaina. Niin on livessä ilman chattia. Joo. Miksi mä menin poistamaan mun listan? Live-listan. Voisahan se niinku tehny niin, vaikka että pistäis ne striimin ajatukseksi ja sitten vasta poista, mut no, meni jo. Mä olen poistanut sen jo aika sitten sen live-liston. No, sit vaan täytyy vaan keksiä päästä näitä nimejä, mitä haluaa sanoa. Tai siis laittaa live-nimeksi. Joo. Kai äiti laittaa viestiä, että tule alas ja lähdetään. En mä tiedä, miksi mun huoneessa on jakavain. Tänään vois tehdä videon, että miksi mulla ei ole moderaattoreita, kun mä en muista. Onks mä tehny jo aikaisemmin se video? Niin vois tänään tehdä, kun porukkaa varmaan kiinnostaa tietää se syy, miksi mulla ei oo moderaattoreita, kun joku välin kyselen niitä moderaattoripaikkaa, niin sen mä sanoin, että en mä tarvii. Niin sit ne ihmettelee, että miksi et tarvii, niin. Joo. Mulla jo 2 voittoa. Ajatellaan, 2 voittoa Fortniteissa. Joo, eilen illalla pelasin Fortnitea ennen kuin mä menin nukkumaan. Tänään vois pelata ehkä jotain myös tarinapelejä. Joo, tänään yritin myös pelaa Fortnitea. Aloitinkin pelaamaan Fortnitea. Mutta kerkesin vaan pelaamaan muutaman minuutin, sitä äiti lähettää viestiä, että syömään. Ja ruokana oli paistettu peruni ja taisi olla nakkejakin tai makkarapaloja, en minä tiedä. Mut paistettu peruni ja kananmunaa oli. Ja oli ihan hyvä ruokaa. Ja huomenna on pizzapäivä. Ja heti kun me tullaan keskustasta, niin mä alan heti pelaa Fortnitea, pari matchia. Ja sitten vois pelaa Battlefieldia.
muutama matsi myös. Ja en tiedä, pelaksivat Titanfallia tänään, mutta ei taida olla mukana Titanfall 2. En mä muista, onko, mutta... Joo. Kiva olla taas äitillä pitkästä aikaa. Mä oon ollut viimeksi kuukausi sitten. Eli tammikuussa on ollut viimeksi. Joku mulla oli se suolo keikka viikonloppu. Niin siitä saakka mä oon ollut kämpillä vaan. En oo mennyt sen jälkeen enää äidille. Robin keikka viikonloppu oli viimeinen keikka viikonloppu oli viimeinen, kun Robinilla oli se keikka. No moi moi. Tänään on aika lyhkäinen live, kun mä aloitin tämän aika myöhään, mutta yhden jälkeen tarkoitus olisi lähteä keskustaan käymään. Onko 30 live vai? En tiedä. Voi olla. Minä voi tietää. Se näkee sitten, kun tulee ilmoitus, että näyttää viesti, että lähtetään. Jännitäkö vapaa-ajan Henin napaaminen? Mikä? Mikä on Mertan paras biisi? Kahden rajalla, palannut maa, saarna, sun kanssasi, tiimalasi, harha, pirut. Siinä on jotain parhaita biisejä. Kyllä mua on vähän jännittää ja te kuulette. Miten olla sitten, että onko se lopullinen vapaa-ajan henkilö vai ei? Teen oman videon siinä sitten. Miten ole? Mä oon nähnyt 12 keikkaa. Mä lulin, että ulos enemmän. No. Olen vaan nähnyt. Mitäs kellokin on? Oh, 12.32. Eli puolen yhden jälkeen on lähtö. Muistaakseni äiti on niin sanonutkin, että puolen yhden jälkeen on lähtö sinne mun kämpille. Tänä vuonna tulla enemmän keikkoja näkemään. Eikös tänä pitänyt tulla live 10.30? Ei, mä siitsin sen sunnuntaille sen kirjan lukun live. Että, Itse asiassa molemmat siitsin sunnuntaille molemmat jakson. Eli tämän päivän ja huomisen jakson. Ja tänään piti tulla vasta vaan 12.01 live. Onko takaisin äipäällä pitempi live? Voi olla. Ei voi tietää. Äipäällä. Eikö se ole äipäällä? 2 P:llä ja 2 L:llä. Eikä äipäällä. Eikös tänä pitänyt tulla 6 live eikä 4? Onko sillä mitään väliä? Syynä on se, miksi ei tullut, niin mä pelasin plekkariin.
ja mä jatkan pelaamista, kun mä tulen takaisin tänne. Eikös heti tule takaisin äpälä live, kun pella valaat? No ei. Se tulee vasta 16.30. Oletko koskaan harrastanut mitä urheilua? En, mutta kuin kävelyä. En mä voi salilla edes tykkää edes käydä ollenkaan. Niin kuin mä oon aikaisemminkin jo sanonut, että en ole mitään sali-ihminen. Tykkään vaan kävelystä. Joskus mä tykkäsin pyöräilystäkin, mutta mennyt motiin siihen pyöräilyyn. Kävely on se enemmänkin mun juttu. Miksi tänään ei tule ensi esitysvideo? Kyllä tänään tulee, mutta mä vähän vaan myöhemmin. Varma siksi, koska en ole vielä tänään tehnyt lainkaan YouTube-videoita. Onko sinulla pyörä vielä? On. Miksei olisi? On joo. Oma frisbeegolfiakin joskus kokeillut, mutta en mä nyt tiedä. Luistelu ja hiihto on enimmäkseen mun inhokkilaji. Niistä en tykkää ollenkaan. Syynä on se, että minä en osaa hiihtää tai luistella. Ja ensi viikolla kävelyvideoita. Ja miksi olisi niin innoissaan siinä? En tiedä. Sanoin, että saatat ehkä palata Instagram-videolla, niin saatatko palata TikTok? Miten TikTok ja Instagram liittyy toisiinsa? Ei mitenkään. En mä kyllä sanonut, että mä palaan TikTokiin. Mä vaan sanoin, että mä palaan Instagramiin. Ja minä palaankin Instagramin maaliskuun ensimmäisenä päivänä. En minä saata palata. Minä palaan takaisin Instagramiin. Olikohan sitä enää 20 päivää ennen kuin TikTok-tili lopullisesti poistui? Onko siinä mitään väliä? Kuinka monta päivää siihen on? Ja onko siihen mitään väliä? No ei. Joo, Ilmeemalla tulee vielä 2 liveä. Tää takaisin aippailla live jälkeen tulee
Liven jälkeen olen sitten palattiin mun kuuntelupäivään. Ja sitten myöhemmin tulee viikonloppu maratoni. Teetkö 5 viimeisenä päivänä yhtisön julkaisin, missä kysyn, pitääkö palauttaa? No en tee. Mä olen lopullisesti päättänyt, että mä TikTok-urani on ohi. Koita jo ymmärtää, en minä enää tee palua. Mulla on toinen käyttäjä, missä mä vaan katon muiden TikTok-juttuja. Esim. Liveitä. Sitä käyttäjä en tuu kertomaan kenellekään. Siellä on vaan 2 seuraajaa. En tiedä miksi. Et edes Paprikalle. Ei sitä edes kiinnosta edelleenkään. Niin kuin se on sanonut ja Vale sanonut monta kertaa. Ei sitä edes kiinnosta, mikä mun TikTok-käyttäjä on. Vähän ei edes käynä ollenkaan TikTokia. Koita jo pistää se päähän. Jos mä sanoin, että en kerro kenellekään, niin en kerro. Mutta kun pari kaveri tietää, kun mä... Tai no, yksi kaveri tietää ainakin, kun mä seuraan sitä. Mutta muut ei tiedä. Eikä saa tietää. Tuleeko enää videota Paprikan kanssa, missä Paprikalla on kommas? Tuo pipo. En tiedä. Hankaan. Niin minä voi tiedä. Kun ei Paprika oikein kiinnosta olla kamera eessä. Kerrotko M15 TikTok-tilin nimen? No en. Miksi mä sille kertoisin? En mä kerro kenellekään mun TikTok-nimeä. Voi mä tee sinne mitään. Ehkä munamarkkinavideo Paprika kanssa. Edelleenkin Paprikaa ei kiinnosta olla hirveästi kameran eessä. Ja edelleenkin minä en asu enää Paprikan kanssa. Koita jo ymmärtää tämä asia. Oho. 12.43 on kello. Aino hyökyy laskettiluoko plus 30 asteessa. Aika hurja video. Viimeisestä pelivideosta. Ja mitä mikä juttu? Miksi sä lasket aina, kuinka paljon siellä on aikaa tai tietty päivä, niin en minä ymmärrä.
Miksi näytit joskus Fordi-voiton livessä, mutta Premier tulee vasta monen kuukauden päästä? Jos sama. Ja miksi sä sanon joskus? Mä olen kyllä tällä viikolla näyttänyt, eikä joskus. Sen sun joskus kuulostaa siltä, että mä olisin näyttänyt vaikka 5 vuotta sitten. Ja minä en tee Premiere-videoita vieläkään. Toukokuussa vasta tulee ensi esitysvideoita pelikanavalle, joka kestää kesää sen saakka. Elokuun viimeisen päivän saakka tulee ensi esitysvideoita. Toukokuusta elokuun viimeisen päivän saakka. Joo. Ensi esitys pitää oitaan. Aika jännä, että itse kun mun telkkari sammuu, niin pleikkari menee automaattisesti lepotilaan. Et täällä ei voi sit pitää oikeastaan pitkiä pelistriimejä, esimerkiksi 12H-liveitä ei voi pitää, koska TV siirtyy automaattisesti lepotilaan ja sitten pleikkari sammuu siinä itsekin. Miksi pelikanavalle, mikä pelikanavalla on eri sädöt kuin täällä kanavatsalla? No, siksi vaan. En jaksa selittää, kun et mitään muutenkaan edes ymmärrä varmaankaan. Didi. Joo, tänään kuuntelin mä Ruoskaa samalla kun pelasin pleikkaria. Se on kivaa kun pelaa ja sit kuunnella saman musiikkia. Se on kiva puuhaa. Se on aina enemmän Spotify kuunteluminuutteja tänä vuonna kun kuuntelen samalla kun pelaa. Tuleeko Raaka kanavalle shorts-videota tänä vuonna? Ei tule. Sinne ei tule mitään shorts-videoita. Sinne tuleva pitkiä videoita vaan. Eikä tule enää liveitäkään. Se ei ole enää mikään live-kanavakaan. Ainoastaan tulen vaan tänne kanavalle shorts-videoita, vlogivideoita ja live. Eli Raaka-kanava on nykyään vaan pelkkä videokanava. Voisin tänä vuonna tehdä muutama video sinne. Siellä on ainakin 2 Jones-videota. Niin siksi kun mä olen tehnyt tavallisella kamerasovelluksella lyhyitä videoita ja YouTube luulee siitä short videoiksi, vaikka ei ole. Mikä tuo rumpuääni on? Tämä ei ole mikään rumpu. Ja se on
Tönnönen. Tää. Että ei oo mikään rumpu. Huomenna yritän mennä tätille. Tätin lupas ilmoittaa, koska ne on kotona sieltä keikalta, kun ne menee tänä katto miljoona sateetta, niin ne ei tiedä, mihin aika ne on kotona huomenna. Kuulemma alkuillasta saattaa olla kotona. Mut en tiedä mihin aikaa. Toivottavasti ennen saunaa. Joo. Tule omittaja mistä ja kerro, miten ensi tapaaminen henkilö. Just mä sanoin, että meni. Ai, tulee. Just mä sanoin, että tulee. Tänään mä oon sanonutkin nimessä, että te saatte sitten kuulla videolla, miten asiat on. Mikä on sinusta sopiva lämpötila saunassa, en minä tiedä. En mä nyt tiiä. Jaha. Äiti laittoi viestiä, että nyt lähdetään, niin minä suljen tämän live ja nähdään 16.30 seuraavaksi. Se on sitten moh.